Hei, miten menee? Päivää! Mä tulin tänne katsoa vähän tätä orpoja. Voi kyllä, meillä on aika iso valikoima orpoja! Voinko mä niinku tutustua niihin tai... Ei! Pistä käsi sisään ja tunnustele, kurkia ei saa. Se mikä tuntuu parhaalta, niin ota se ulos ja osta se, viessä kotiin. Mä siis vaan laitan mun käden tänne. Jos on niinku semmonen Halloween juttu, missä on spagetti ja se tuntuu aivoilta, se on niinku semmonen. Sun pitää kokeilla sitä orpoa, niin kun sä voit ostaa sen. No, on kyllä vähän outoa, mutta liikaa. Voi kyllä sitten. Tästä vaan. No niin, no tästä lähtee. Käsi sisään vaan. Oh, tää tuntuu oudolta. No hei! Älä räplää mua! Hiljaa! Räpläätkö sitä poikaa? Pistä se pois, se on vaan joku vitu... En! Okei, kokeile tätä täällä. Tää on vähän... Älä hiplaa mua! Mitä vittua? Homo! Herran pieksut, herra! Hei kuuntele, siis tää on tosi hauskaa silleen, juu mä nauran. Mutta ei ole hauskaa, että räpläät näitä lapsia. Lopeta, mä oon ihan tosissani. Mä en etsi orpoa. En ole samaa mieltä, koska sä sormeilet näitä lapsia. No mä lähden, haista vittu. Okei, moi.